Terve ja tervetuloa taas eroaverkosto.comin testilaboratorioon. Tällä kertaa vuorossa meillä olisi SRNE valmistama tämmöinen yhdistelmälaite, josta löytyy samoista kuorista DC-DC-laturi ja lataussäädin. Eli tämä on todella näppärä laite esimerkiksi karavaanareille tai veneilijöille. Eli normaalisti kun esimerkiksi veneessä ja autoissa on starttiakkuna perinteinen lyijyakku, johon on kytketty moottorin laturi, niin se voidaan kytkeä tähän laitteeseen. Ja samalla voidaan kytkeä myös hupiakku, joka tyypillisesti on tämmöinen litiumrautafosfaattiakku esimerkiksi veneessä. Niin voidaan ladata sitten sillä moottorin laturilla hallitusti tätä hupiakkua ja säätää niitä latausparametreja just sopivaksi sille omalle akustolle. Lisäksi tähän pystyy kytkemään siis aurinkopaneelit kiinni, eli pystytään sitten lataamaan tehokkaasti aurinkopaneeleilla tai pelkästään sillä moottorilaturilla tai molemmilla samanaikaisesti sitä hupiakkua. Ja tarpeen vaatiessa, jos sitten toi starttiakku on päässyt vähän tyhjentymään, niin heti kun tämä hupiakku tulee täyteen, niin tämä alkaa lataamaan sitä aurinkopaneeleilla myös sitä starttiakkua. Ja jos on käynyt silleen hassusti, että tuo starttiakku on vaikka päässyt yön aikana jotenkin tyhjenemään, että se on vaikka huonolaatuinen, niin voidaan sitten tämän laitteen kautta kytkeä minuutiksi tuo hupiakku kiinni sitten tuohon starttiakkuun, niin saadaan vähän virtaa siirretty sillekin puolelle, niin saa sen moottorin sitten käyntiin. Eli tämä on 50 ampeerin malli, tästä löytyy myös pienempi 30 ampeerin malli. Eli tässä 50 ampeerissa niin suurin latausteho on noin 700 wattia. Eli se on aika reilun kokoinen esimerkiksi veneilykäyttöönkin. Sitten jos tarkastellaan hieman lähemmin tätä laitetta, niin täältähän löytyy 6 kappaletta liitäntäpaikkoja kaapeleille. Eli aurinkopaneelin kaapeleille löytyy tuosta paikka. Alternaattori tarkoittaa tässä tapauksessa tuota lyijyakun liitäntää. Ja sitten akkuliitäntä tarkoittaa tuota hupiakkua. Lisäksi täältä löytyy sensoripaikka jännitteen mittaukselle tuosta akusta. Eli erillinen johto voidaan vetää akun plus- ja miinusnapoihin, niin saadaan hieman tarkempia jännitetmittauksia sieltä. Sitten löytyy kauko-ohjaukselle terminaali. Sitten löytyy käynnistyksen tunnistukselle paikka. Lämpötila-anturille ja sitten löytyy datakaapeleille paikat. Eli tässä tulee mukana lämpötila-anturi. Voidaan mitata tuota hupiakun lämpötilaa. Ja sitten tulee tämä käynnistyksen tunnistus kaapeli kanssa. Eli jos autossa on tämmöinen älykäs laturi, niin voi olla tarpeen kytkeä se sitten kiinni tähän lataussäätimeen, niin se paremmin tunnistaa sen, että milloin moottori on käynnissä. Lisäksi tulee mukana sitten kaapelikenkiä ja näitä terminaaliliittimiä. Eli kun kytketään näitä johtoja kiinni paikoilleen, niin käytetään näitä sopivan kokoisia kaapelikenkiä, joka sitten mahdollistaa sen, että voi käyttää tämmöistä ruuvipulttikiinnitystä. Eli kovassakin tärinässä tai merenkäynnissä niin pysyy kaapelit paikallaan eikä pääse löystymään tai etenkään putoamaan siinä käytön aikana. Sitten tästä näytön alapuolelta niin löytyy Select ja Enter -painikkeet. Niillä pystyy valikossa sitten liikkumaan, mutta tämä on G2-laite, eli tästä löytyy sisäänrakennettu Bluetooth-adapterilähetin, niin on huomattavasti helpompaa esimerkiksi asetuksia muuttaa sen kännykkäsovelluksen kautta. Mutta tuo näyttö on kyllä erittäin helppolukuinen ja monipuolinen, että siitä pystyy sitten seuraamaan hyvin tuota järjestelmätilaa. No niin, eli nyt meillä olisi tämmöinen hyvin perinteinen karavaanari-vene-asetelma tässä nyt kytkettynä tähän SRNEn laitteeseen. Eli jonkin verran näitä johtajia tänne on siis kytketty. Eli meillä on hupiakkuna tässä nyt Engifarin litiumakku, josta on plus ja miinus kytketty sitten tuonne oikeisiin terminaaleihin, ja meiltä löytyy sitten automaattisulake tästä. Sitten meiltä löytyy lyijyakku, joka kuvastaa nyt semmoista perinteistä starttiakkua, jonka napoihin sitten kytkettäisiin todellisuudessa myös sitten se moottorin laturi. Sitten meillä on tämmöinen pienimuotoinen laboratoriovirtalähde, joka tulee kuvastamaan tässä testissä sitten tuota aurinkopaneelia, eli siitä pystytään säätämään jännitteitä ja virtoja, mitä sieltä paneeliltakin sitten tulisi, jotka sitten tämä lataussäädin muuttaisi sopivaksi näille akuille. Sitten meiltä löytyy tästä vielä kytkettynä tämä
hupiakun lämpötila-anturi, eli voidaan sitten mitata sitä hupiakun lämpötila-arvoa sieltä, ja jos se on lyijyakku, niin voidaan vähän sitten säätää sitä latausjännitettä, mutta litiumakun osaltahan se on oleellinen tieto ehkä tuo nollaraja, eli se olisi hyvä määrittää ehkä pari astetta plussalle, kun litiumakussa tuo lataus on tyypillisesti estetty, kun mennään pakkasen puolelle, mutta esimerkiksi tässä Engifaarin lämmitettävässä akussa, niin tätä tilannettahan ei tietenkään sitten ole. Eli jos laitetaan täältä hupiakusta virta päälle, niin nähdään, että laite herää tuossa nyt henkiin. Näin, eli näyttää, että akun jännite on 13,08 volttia. Aurinkopaneelin kohdalla näyttää vielä tuota kuuta, eli 0 volttia tulee sieltä. Ja lisäksi sitten myös starttiakun puolelta ei tule virtaa ollenkaan. 12 volttia on akuston nimellisjännite ja akkutyyppinä tässä laitteen käyttöönotossa on tuo SLD, eli ns. Normaali lyijyakku. Sitten laitetaan vielä virrat päälle tuolta starttiakunkin puolelta. Ja sitten voidaan laittaa myös aurinkopaneeli henkiin täältä. Eli nyt viittillisesti tulisi paneelilta 30 volttia. Voidaan laittaa täältä vähän virtaa tulemaan sisään, niin nähdään, että lataussäädin alkaa nyt lataamaan paneelilta tänne hupiakkuun sitten tuota sähköä. Eli sieltä nuo nuolet lähti tulemaan tuolta aurinkopaneelilta sitten tuonne akkuun päin. Tuommoista lähes 12 ampeeria näyttää nyt tulevan. Sitten voitaisiin käydä läpi tämän SRNEn kännykkäsovelluksen tietoja. Eli tämä on tosi näppärä sovellus esimerkiksi just tämän laitteen käyttöönotossa ja tietysti myös sitä seuraamisessa, että miten se laite toimii. Eli kun kännykkään on kytketty Bluetooth päälle, niin halutaan nyt lisätä tämä laite tänne. Täältä se löytyy, koska tässä G2-mallissa on sisäänrakennettu Bluetooth-lähetin vastaanotin, niin ei tarvitse erillisiä lisätarvikkeita hankkia. Niin tästä nyt nähdäänkin pääpiirteitä, että miten järjestelmä toimii. Eli aurinkopaneeli lataa nyt noin 200 wattilla. Backup-batteri, eli tämä hupiakku, niin sitä nyt ladataan suunnilleen 173 wattilla. Siitä näkyy jännitteet ja virrat. Näkyy myös starttiakun jännite tuo 12,4 volttia. Eli tämä on kyllä selkeästi parempi käyttöliittymä kuin tuo pieni näyttöön on 2 painiketta tuossa laitteen kyljessä. Eli täältä pystyy sitten paremmin katsomaan näitä historiatietoja esimerkiksi. Ja sitten Basic Info on nyt näitä perusjuttuja, mutta meitä kiinnostaa enemmän nämä asetukset täältä. Eli lähdetäänpäs katsomaan tätä akkuosiota täällä. Eli täällä on nyt tehdasasetuksena akkutyyppinä on tuo lyijyakku. Niin me halutaan täältä sitten valita tämä litiumakku, kun meillä on tämä hupiakku tässä vieressä. Tämä litiumakku. Niin me halutaan sitten hieman kustomoida sitä kenties tai sitten käyttää ihan tehdas valmiita asetuksia. Eli nyt se vaihtui litiumakkupuolelle ja tänne näyttöön myös tuli tuo merkintä siitä, että akkutyyppi nyt vaihtui. Eli tässä nyt näkyy näitä tehdasasetettuja arvoja litiumakulle. Täältä pystyy muuttamaan jonkin verran näitä, esimerkiksi tuosta maksimivirtaa pystyy säätämään. Eli tässä nyt olisi 50 amperia tällä hetkellä, mutta jos me halutaan säätää se vaikka noin 5 amperia, niin se onnistuu tuossa. Eli 50 amperia olisi varsin sopiva amperimäärä tämmöiselle 100 ampeeritunnin akulle. Mutta jos halutaan esimerkiksi käyttää pienempää akkua, niin latausvirtaa kannattaa sitten vähentää. Tai sitten jos halutaan vaihtoehtoisesti vähän keventää sen auton tai perämoottorin laturin kuormaa, niin tuolla tavalla se onnistuu myös, että voidaan rajoittaa sitä vähän. Sitten
akun nimelliskokoa voidaan tästä päivittää, eli meillä on nyt 100 ampeerituntia täällä. Ja sitten on näitä jänniterajoja, mitä on tehdasasetuksessa laitettu, eli tämmöinen 14,4 volttia on aika passeli litiumakulle. Itse käyttäisin ehkä vähän pienempää, semmoista 14,2 volttia. Sitten täältä pystyy esimerkiksi säätämään noita lämpötilasuojasrajoja. Sitten jos lähdetään muuttamaan näitä litiumakun asetuksia, niin valitaan toi räätälöinti päälle. Niin hieman vapautui lisää näitä muokattavia arvoja, eli laittaisin tuosta 14,2 volttiin tuon suurimman latausjännitteen. Muuten nämä on kyllä aika passelit juurikin näin. Ja latauksen lämpötilaan laittaisin tuonne +2 asteeseen tuon rajoituksen, eli akussa normaalisti se lämpötilan raja on 0 astetta, niin se olisi nyt parempi, jos pari astetta ylempänä sitä, että pystyy hallitusti sitten latausahdin lopettaa sen lataamisen. Ja sitten pystyy jonkin verran säätämään myös asetuksia tuolta aurinkopaneelin ja generaattorin osalta. Eli generaattorin tarkoittaa tuota perämoottorin tai auton moottorin laturin arvoja. Ehkä oleellisimpana tietona täällä on tämä Charging Priority, eli nyt se on laitettu tuolle aurinkoenergialle, mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että lataussäädin pystyy lataamaan hupiakkua sekä tuolla aurinkopaneelilla että myös moottorin laturilla, jos sieltä saa virtaa. Mutta täältä pystyy valitsemaan myös pelkästään tuon generaattorin päälle, eli jos moottori on käynnissä, niin sitten latausta ei tapahdu aurinkopaneeleilta. Seuraavaksi voitaisiin käydä läpi tämän lämpötila-anturin testausta. Eli kun meillä oli täällä nyt asetettuna latauksen minimilämpötilaksi tuo 2 astetta, niin laitetaan se vaikka 10 asteeseen. Mennään tänne etusivulle. Täältä nähdään sitten laitteen lämpötila ja sitten lämpötila-anturi, lämpötilatieto. Laitetaan se nyt jäihin hetkeksi. Eli nyt kun on tämä kylmähaude tässä lämpötila-anturin päällä, niin nähdään, että kohta ollaan tuolla 10 asteen kohdalla. Ja silloin pitäisi näkyä tässä sovelluksessa ja myös tuossa laboratoriovirtalähteessä, että lataus menee nollaan. Eli sitten kun se hypähtää sinne 10 asteen alapuolelle, niin pitäisi tulla hälytys siitä, että akuston lämpötila on liian matala latausta varten. Näin sillä rellä napsahti ja lataus päättyi nyt ja paneeliltakin virrat meni nyt nollaan. Vastaavasti kun lämpötila sitten nousee yli 10 asteeseen, niin lataus alkaa taas uudestaan. Sitten vielä hieman monimutkaistetaan tilannetta, eli nyt meillä on tässä laturi, joka kuvastaa sitten moottorin laturia, joka lataa sitten starttiakkua. Eli kytketään se päälle. Se on nyt laitettu tuommoiseen maltilliseen 20 ampeeriin, niin se alkaa lataamaan tuota lyijyakkua, mutta sen pitäisi myös alkaa lataamaan sitten tätä hupiakkua. Eli vielä näkyy, että pelkästään ladataan sitten tuolla aurinkopaneelilla tuota hupiakkua. Starttiakun jännite nyt nousee yli 14 volttiin. Ja nyt kuuluu relä-napsahduksia tuolta laitteen sisältä. Eli starttiakun jännite on 14,7 volttia. Niin nyt se alkoi sitten lataamaan myös tuota hupiakkua, tämä auton moottorin laturi.
Eli nytten menee tuonne hupiakkuun ja rapsakat 400 wattia melkein. Eli osa tulee aurinkopaneeleilta ja osa tulee sitten tuolta starttiakun päästä, kuten tuosta kuvasta nähdään. Eli tää on kyllä todella näppärä laite siinä mielessä, että pystyy hyödyntämään samanaikaisesti kumpaakin teholähdettä. Eli tämä nyt kuvastaa sitä tilannetta, missä se moottori on käynnissä, mutta sitten kun me sammutetaan se ajoneuvo, eli sinne ei sitten starttiakkuun enää tule sähköä, niin nähdään, että pikkuhiljaa tuolla starttiakun päässä alkaa akuston jännitekin sitten putoamaan. Ja sitten kun se putoaa tuonne alle 12,8 volttiin, niin sitten loppuu virransaanti tuolta starttiakulta tuonne hupiakun puolelle. Eli tässä nyt kestää hetken aikaa, mutta oikeasti esimerkiksi asuntoautossa, niin kun moottorin sammuttaa ja esimerkiksi valot jää päälle tai radio on vielä vähän aikaa päällä, niin jännite kyllä siinä starttiakussa putoaa aika nopeasti alle tuon 12,78 voltin. Eli näin nyt räksähti tuolla relay ja lataus loppunut tuolta starttiakun päästä. Eli nyt taas lataus siirtyy kokonaan tuonne aurinkopaneeleille. Ja nyt aletaan pikkuhiljaa lähestymään tuolta latauksen loppuvaihetta, eli 14 volttia olisi nyt litiumakun jännite. Vielä menee noin 165 wattia sisään. Niin pikkuhiljaa tuo latausvirta tuosta sitten lähtee putoamaan ja todetaan, että akku tulee täyteen. Eli tässä nyt oli asetettuna tuo 14,2 volttia latauksen korkeimmaksi jännitetasoksi. Ja nyt lähti laskemaan tuo latausvirta aika nopeastikin. Eli kohta ollaan siellä 0 amperissa, eli nähdään, että nätisti laskevaa käyräähän tämä lataussäädin pystyy tuottamaan tuolle litiummakulle. Ja tuommoinen 14,2 volttia on aika passeli latausjännite, että sinne jää riittävä marginaali sitten siihen litiummakun BMS:n ylijännitesuojaukseen. Ja näin lataus meni lopulta sitten 0 wattia. Eli siellä nyt on jännite 14,2 volttia. Seuraavaksi sitten, kun tuota aurinkopaneelitehoa on kuitenkin saatavilla, niin latauksen pitää siirtyä sitten tänne starttiakun puolelle. Eli siellä on jännite noin 12,4 volttia. Eli se ei ole nyt ihan täynnä se akku, niin se pystyy ottamaan latausta vastaan. Näin, sieltä lähti nyt starttiakun lataus käyntiin. Samalla se hieman myös tuota hupiakkua näyttää vielä latava, mutta pääosin virta menee paneelilta nyt tuonne starttiakun puolelle. Eli kun starttiakku ei ole ihan täynnä, eli kun jännite on noin alle 12,5 volttia, niin sitten lataussäädin alkaa aurinkopaneelilla lataamaan tuota starttiakkua, että kun starttiakku on täynnä, niin luonnollisesti sitä ei pysty silloin lataamaan. Ja suurin latausjännite, jolla se lataa tuota starttiakkua, niin se löytyy täältä asetuksista. Eli täältä löytyy Starting Charging Voltage, joka on 13,2 volttia, niin se latausjännite on 0,2 volttia alempi kuin tuo, eli 13 volttia silloin. Kuten nähdään, että sillä se nyt latailee, kun se lyijyakku on lähes täynnä ja muutenkin. Sitten jos käynyt niin hassusti, että tuo starttiakku olisi päässyt tyhjenemään esimerkiksi yön aikana, niin voidaan pakottaa tämä hupiakku lataamaan hetkeksi aikaa tuota starttiakkua. Eli voidaan täältä asetuksesta avata Forcefully Charge the Starting Battery. Että kyllä. Eli siellä nyt releet naksui ja alkoi tuo kello juoksemaan tuolla näytössä. Eli se 60 sekunnin ajaksi yhdistää sitten nämä
kaksi akustoa toisiinsa. Ja siellä nyt virtaa menee tuommoiset 6 ampeeria. Eli tämän avulla voidaan sitten toivon mukaan saada sen verran virtaa sinne starttiakkuun, että saadaan käynnistettyä moottori. Ja sitten kun tämä 60 sekuntia on kulunut, niin sitten taas irrotetaan nuo akut automaattisesti toisistaan. Ja lopuksi voitaisiin sitten vielä katsoa virran kulutus, eli akun jännite noin 13,91 volttia ja virtaa menee noin 0,115 ampeeria, kun on laitteen näyttö päällä. Ja kun näyttö nyt sammui, niin virrankulutuskin pieneni hieman, eli 0,087 ampeeria. No niin, eli nyt olisi taas testit tehty ja yhteenvedon aika. Tosi näppärä tämä laite tosiaan on. Eli yksin kuorinkoon on mahdotettu tuo DC-DC-laturi ja lataussäädin, niin se tarkoittaa sitä, että just siellä karavaanari ja retkivenekäytössä, niin tämä on kyllä tosi näppärä, kun siirrytään vanhoista lyijyakuista litiumratafosfaattiakkuihin, niin sitten pystyy todella helposti sen muunnoksen tekemään. Eli ei tarvitse ostaa esimerkiksi mitään semmoisia hienoja Victronin DC-DC-latureita, mitkä on aika kalliita. Ja sitten toisaalta, jos on vanhoja PWM-lataussäätimiä, niin tästä löytyy MPPT-lataussäädin, niin voi sen sitten siinä samalla vaihtaa. Niin se on hyvin suoraviivasta ja yksinkertaista. Ja tosiaan pitkälti automatisoitu, eli kun veneen moottorin sammuttaa, niin se irrottaa nämä akut toisistaan, niin ei vahingossakaan pääse käymään niin, että starttiakku tyhjenisi yön aikana sen takia, että joku jääkaappi veneessä päällä. Eli se erotusrelle toimi tuossa tosi hyvin. Sitten varsin suuritehoinen tämä on, että 50 ampeeria on aika hyvä määrä esimerkiksi veneessä tuota lataustehoa käyttää. Ja sanoisin, että aika monessa pienemmässäkin tai ehkä vähän isommassakin veneessä, niin tämmöinen 100 ampeeritunnin litiumrautafosfaatti on ihan riittävä. Ja se 50 ampeeria on se suurin latausvirta, mitä oikeastaan kannattaa käyttää siinä latauksessa. Kännykkäsovellus oli tosi näppärä myös. Siitä pystyy yhdellä silmäyksellä katsoa sitä järjestelmän tilaa, että miten virtaa menee missäkin kohtaa. Ja sitten pystyy just sopivaksi muuttaa ne litium-asetuksetkin sieltä. Eli pystyy tekemään monia säätöjä tosi näppärästi. Ja myös valmiit ne litium-akun asetukset oli kyllä varsin sopivia useimmille litiumrautafosfaattiakuille, että aika monestihan näkee sen, että jännite nousee niissä latureissa 14,6 volttia, mikä on liian korkea jännite, koska yleensähän BMS:n ylijännite suojaus kytkeytyy päälle jo siinä vaiheessa, että se on parempi jättää semmoinen 0,5 volttia marginaalia tuommoisessa 12 voltin akussa.